I go out most nights, attracted by the lights, listen to the jazz in Harry's bar. And I know it won't be long before they play that song. Do you know how wonderful you are? It's a sentimental sound, make me wanna fool around with somebody who is wishing on a star. I'll pull my hat down low, go up and say hello. Do you know how wonderful you are? I've always struggled with the art of conversation, and there'll be those for whom the song has no appeal. But I know it works for me, and I'm sure you will agree that it illustrates exactly how I feel. Things can happen fast, some things are built to last. I've seen it all go down in Harry's bar. Though we've only just begun, this show will run and run. Do you know how wonderful you are? I've always struggled with the art of conversation, and there'll be those for whom the song has no appeal. But I know it works for me, and I'm sure you will agree that it illustrates exactly how I feel. Things can happen fast, some things are built to last. I've seen it all go down in Harry's bar. Though we've only just begun, this show will run and run. Do you know how wonderful you are? Do you know how wonderful you are? Do you know how wonderful you are? Älä kerro nyt Saksa-tarinan siellä. Eli siis mä oon Jojo ja hän on huoltaja. Ja oikeastaan miksi me ollaan tässä, niin meillä on 21 syytä. Eli 21 15-vuotiaista poikaa pyysi meitä tuomaan terveiset
Terolle ja Sannalle. Kavereita, joista jostain tulee ehkä toivottavasti tulevaisuudessa Janne Saarista ja muiden kumppaneiden kaltaisia jalkapallotoivoja Suomen maailmankartalle. Ja Terohan on meidän ykkösvalmentaja. Me ollaan koettu tässä vuosien varrella aika paljon. Mä en osaa sanoa, että kumpi me ollaan tunnettu ennen, Tero vai Sanna. Me ollaan tutustuttu toisimme yhtä aikaa, mutta Tero on valmentaja ja Sanna on sponsori. Eli tietysti me toivotetaan Käppä United 99 puolesta teille erittäin paljon onnea ja erittäin paljon menestystä teidän avioliitossanne ja myös poikien puolesta niin potkuja perseille. Ensinnäkin niin Tero on aina niin kauhean huoliteltu parta ja tukka, huomaa, että parturimies. Eikö vaan? Parturimies. Joo. Ja itse on Teron tuntenut 25, Herran Jumala, sä oot 26, 25 vuotta sitten. Ja muistako Syväkankaalla ne pelivehkeet haisi aivan vittu, että ne haisi pahaa. Aivan hirviä. Se oli aivan järkyttävää. Mut silti se oli aina semmonen kuin... Ja onnea hääparille. Onnea isälle ja morsiamen isälle ja äiteille. Oli hieno tulla tänne Helsinkiin tuolta Lapista. Kiva. Isälle kerran. Tervetuloa. Mutta en ole koskaan käynyt Helsingissä näin hiljaiseen aikaan. Että siisti, että kaikki puhuu, että on aina niin vilikas kaupunki. Niin ketä meitä oli? Niin, ei ketään. Kiitos ja hauskaa iltaa. Niin kuin näkyi, niin Tero menetti just morsiammensa. Mut mä ajattelin antaa sille toinen chanssi. Se on mahdollisuus hankkia vielä morsiammensa takaisin. Se niin, että koetaan, että se ansaitsee sen. Ja Hyvä Linda! Ja meidän mielestä hyvä mies tuntee hyvin sit myös morsiammensa. Sähän mulla on yksi juoma. Ja kalja vai? Joo, kalja. Niin kuin kaikki tässä tietää, niin Sanna on aika intohimoinen koripalloilija. Ei kuulu! Voi hyvin sä Tero tunnet koripalloa. Koripallossa pystyy, jos tehdään virheitä, niin saa vapaa heiton. Kuinka kaukaa vapaa heitto heitetään? Anna vaihtoa! Tarpeeksi läheltä! Vitun kaukaa! No juu. Eros aina sisäsi. Tää on vale! Vastaus hyväksytään. Oikea vastaus on... Oikea vastaus on 5,8 metriä. On tarpeeksi. Ja sitten Sannan korisuuralla. Minkä ikäisenä Sanna aloitti koripallon pelaamisen?
Kilaako kaverille? Jukka, hei! Kysy yleisöltä! Sanna meni ekoihin koristreeneihin, koska Maija ja Titti oli pelannut monta vuotta korista. Ja Sanna sanoi, että hän haluaa pelaa korista. Se meni ekoihin koristreeneihin, niin mä kysyin koristreenien jälkeen, että miten meni. Ja se sanoi, että hän pääsi pukkariin. Mutta hän ei saanut mitalia. Hän lopettaa nyt tästä. Hän oikeesti lopetti sen. Ja seuraavan kerran Sanna aloitti sen vuoden. Vastaus hyväksytty. Sanna meni 5-vuotiaana eka kerran vissiin sinne koristreeneihin ja 6-vuotiaana se sitten kunnolla pääsi alkamaan. Oikein! Sanna on myös taitava kampaaja, niin kuin kaikki tietää. Mutta ennen oman kampaamonsa Siisty Stylin perustamista, minkä nimisessä kampaamossa Sanna työskenteli? Akse, mikä se on kättynä? Kun se on kättynä, mä oon käynyt, mutta en mä muista sen nimeä. Aina Sanna sielläkin, mutta en mä muista nimeä. Akse, come on! Ei mä voi paljastaa teille. Paljasta, sä pitää apua! Ei mä muista. Se on liikeympyrä vieressä. Kiore! Vastaus hyväksytty. No, jatketaan samassa aihepiirissä. Mikä merkitys on hopeasampolla? Estää harmonia. Vastaus on, ei ole hyväksytty. Ja toisen yrityksen. Mikä se oli se kysymys? Mikä merkitys on hopeasampolla? Kirkastaa sitä vaaleeta. Lumimies! Kattokaa meidän hiuksia. Sitten kun halutaan sitä harmautta, niin mitä se poistaa? Keventymiä. Laita ihan kappale tähän, halleluja. Poistaa tummia. Poistaa tummu. Keltaista. Minä on harmaa vastakohta. Se on halvempaa kuin kultashampoo. Keltaista. Näyttäkää Terran ilmettä! Mikä on sinisen vastaväri? Sinisen. Vastaus on hyväksytty. Kiitos, joo! Saat sulla tämmösiä apureita täällä? Ootko Tero saanut yhtään oikein? Nimenomaan. Hyvä Joona. Otetaan pienet Joonalle. Sanna tekee myös suihkurusketusta. Miten suihkurusketukseen olisi hyvä valmistautua? Täytyy sanoa, että en ole koskaan käynyt. Vastaus on hyväksytty. Kummas vaimo se oli? Sanna on myös intohimoinen kokki. Moni meistä on päässyt hänen kokkailemaan ja maistelemaan. Olet sä, Tero, myös intohimoinen kokki? En oo intohimoinen. Osaatko sun pikku apuri auttaa näissä kysymyksissä? Mä tiedän, että teillä on kokattu tätä. Mä en tiedä, oot sä osallistunut tämän kokkaamiseen, mutta mitä perneeskastikkeen pääraaka-aineet? Kelpoinen voi rakuuna. Vastaus on hyväksytty. Tero,
saa vaimonsa vielä tänään, niin mä oon takaisin. Jäädään odottelemaan sitä. Kiitos. Siihen asti. Tää saa tehdä. Hei, Anna se esittää tämän ilta.